Se oli viime vuonna tämmönen ja tällä hetkellä se on tämmönen. Aivan käytännössä samanlainen, muutama yksikkö suotu lisää. Imusarja oli nyt tämä. Ja nyt ruvetaan sitten siirtymään tänne insinööripuolelle. Katsotaan paljonko on tällä ja sitten petytään pahasti. Muutama veto on kokeiltu ja koko ajan on pienennetty suutinta. Tässä jos vertailuna otetaan se perinteinen sarja, siinä on 178 heppaa ja 182 vääntö. Tällä insinöörimallin sarjalla niin onhan meillä enemmän vääntöä. Ja niin kuin tämä paksumpi viiva on insinöörimalli, niin ollaan me eellä paljon tässä 6 000 kohdalla. Mutta romahtaa sitten aika lailla. Vielä koitetaan pienempiä pääsuuttimia, että josko saadas venymään vähän kauemmaksi tämä kone ja sitten pitäisi varmaan pikkusen lyhentää tuota imusarjaakin. Sieltä voisi olla, että löytyisi jonkunlainen homma. Katsotaan, kauanko jaksetaan värkätä. Vielä ainakin muutama veto. I don't know.
No niin, jos nyt mennään tähän insinöörisarjaan, niin tämä toimii todella paljon pienemmällä pääsuuttimella. Eli kun perinteisessä tai tässä minun tekemässä kartiosarjassa niin oli 205 pääsuutin, niin tätä pystyi ajamaan jopa 150. Ja tässä nyt on paksulla viivalla on paras veto, mitä tuli tällä insinöörisarjalla, ja siinä on 191 newtonia vääntöä ja 159 heppaa. Et sehän nyt ei ole huono. Vääntöhän on todella hyvä ja tehokin on ok, mutta niin kuin nähdään tässä, niin 6000 on tässä kohdalla, niin sen jälkeen teho lähtee laskemaan. Tässä on yksi veto vielä niin kuin vejätetty pitemmälle 8 000 asti, niin ei siinä. Loppu akku toisesta, mutta tosiaan tässä on tämä ohut veto niin on vejetty 8 000 asti, niin ei siellä ole yläpäässä, siellä ei teho nouse. Ja nyt jos verrataan tätä parasta insinöörisarjan vettoa parhaaseen, mitä on tuolla itse tehyllä kartiosarjalla, niin kuin nähdään, niin tässä kohdalla 6 000 niin oltaisiin tosi mukavasti eellä, tehossa ja väännössä. Mutta kun se ei veny tänne pitemmälle tämä homma. Tässä on paras veto tosiaan tuolla kartiosarjalla, niin 179 heppaa ja 184 vääntö. Niin jos sen vaan saisi tänne, mutta mulla on vähän semmoinen kuvitelma, että tuo on nyt liian pitkä tavallaan tuo sarja, että se menisi tänne ylös. Mutta se on taas sitä kuvitelmaa, kun ei ole mitään tietoa eikä kokemusta vielä tästä sarjasta. Sitä varmaan joskus jatketaan, mutta eihän nyt tuommoisella kannata kissaan lähteä, kun niitä pystyy tekemään parempiakin. Mutta niin kuin, vääntö on tosi hyvä. Ihan niin kuin yllätyin, että mitenkä hyvin se vääntää tuo sarja. Ja täällä alhaalla se menee todella laihalle. Että jos sielläkin saisi seoksen pysymään, niin nämä montuthan tästä todennäköisesti häippäsisi kyllä, ja se pitäisi väännön todella hienosti, mutta ei nyt ruvettu sitä sen enempää pähkinöimään. Kun tosiaan todettiin se, että se ei veny tuonne ylös tuo sarja, niin jatkettiin tätä suurta imusarjavertailua sitten tähän tämmöiseen sarjaan. Niin tosiaan ajanpuutteen takia nyt tältä päivältä vedot lopetettiin, mutta jos tässä verrataan, paksuviiva on tuo sarja, mikä on paikallaan, ja ohut viiva on sitten tuo minun itse tekemä sarja, niin tuo pienempi sarja niin on alhaalta vääntävämpi, joo, en tiedä käytetäänkö ikinä 4000 kierrosta, kyllä sitä nyt jossain voi käyttää, mutta sittenhän ne menee aivan tasaan, ja sitten täällä 6 000 kohdalla
niin pienempi sarja on parempi, semmoisen, onko jopa 10 newtonia väännössä tuossa parempi, mutta sitten kun päästään 7 tonniin, niin siitä sitten tuo isompi kartiosarja painaa eelle ja sitten siellä saavuttaa tehossakin tuommoisen 10 heppaa melkein enemmän siellä sitten. Mutta periaatteessa voisi ajaa tuollakin. Se on niin pienet on erot, että sitä tehoa, mitä pystyt käyttämään 7 ja 8 tonnin välillä, niin sitä käy montaa sekuntia loppupelissä Kemoralla käytetä. Että eiköhän pystyisi ajamaan tuolla kissarjalla aivan hyvin. Mutta eiköhän me jatketa vielä, itse tehty kun on aina paras, niin eiköhän me jatketa vielä ton kartiosarjan kanssa vielä tässä testailua seuraavalla kerralla. Ja sitten mä jo varaavun siihen, että joku kohta kysyy, että voitko tehdä penkistä esittelyvideon. Niin esitellään nyt tässä. Eli tässä on Volvon M45 vaihteisto. Ja siitä mennään kartaanilla tämmöiseen vauhtipyörään. En tarkkoja lukemia tiedä, mutta sanotaan, että se yli 200 kiloa painaa täällä sisällä oleva vauhtis. Ja sitten päässä on levyjarru vielä sitten hiljentämistä varten. Ja tosiaan kone pannaan käyntiin, kytkimellä ykkönen silmää, ykkösellä vähän pyöräytettää, että lähtee paino liikenteeseen. Sitten laitetaan kakkonen ja sitten vaan tietokoneelta pannaan mittaus käyntiin ja kiihytettää ja kytkin pohja ja vaihe vappaalle. Ja siitä nähdään tämmöinen inertiatyyppinen mittaus tässä kyseessä.